No, täällä on ensimmäinen kysymys esitetty, että kuinka realistista on saada seudun ulkopuolelta yksityisiä itse maksavia leikkauspotilaita kautta vakuutusyhtiöiden maksusitoumuspotilaita tilanteessa, jossa vakuutusyhtiöt ja jopa pankit ovat rakentamassa omia moderneja sairaaloita asiakkailleen? Joo, siis meillä on, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin meillä on tästä 2010 vuodessa asti Jämsästä kokemuksia, ja meillä on siis kumppanuussopimus, meidän pääomistaja on taho, joka ostaa 100 miljoonalla eurolla vuodessa, ja me ohjataan käytännössä katsoen sitä koko potilasvakuutusvirtaa nykyään maanlaajuisesti sekä ruotsiksi että suomeksi, eli se on erittäin realistista ja jo toteutunut meidän muissa yksiköissä. Sitten täällä on kysymys Juha Heinolle. Miksi Oma-Hämettä ei ole otettu tarjousta samoin Oma-Hämeeltä ei ole otettu tarjousta samoin kuin 4 muulta terveydenhuollon palveluita tuottavalta taholta? Ja sitten tässä on 4 kysymystä, mä luen nämä kaikki, kun nämä on kaikki Juhalle. Sitten miksi lupaa päivystykselle ei ole haettu? Laitetaanko lupamenettely nyt heti käyntiin? Miksi Hykyn johtava virkamies perusti Pelastakaa Forssan sairaala? Onko adressin tarkoitus tukea yhteisyrityksen perustamista? Aloitetaan viimeisimmästä, eli adressissahan ei oteta kantaa yhtään mihinkään vaihtoehtoon muuhun kuin siihen, että yhdessä pelastettaisiin tälle seutukunnalle Forssan sairaala. Siinä ei oteta kantaa yhteisyritykseen eikä Oma-Hämeeseen. Mitä tulee taas sitten tähän meidän tarjouskilpailuun, niin sehän oli ihan avoin kilpailu kenelle tahansa. 4 jätti osallistumishakemuksen ja sitä kautta tuli valituksi mukaan. Enemmänkin olisi voinut tulla, meillä oli valmius ottaa 5 siihen mukaan noin lähtökohtaisesti, mutta 4 hakemusta tosiaan tuli. Vastasinko nyt kaikkiin sanoa? Sitten oli vielä tämä päivystyksen, haetaanko sitä lupaa tai miksi lupaa ei ole haettu ja tullaanko sitä hakemaan? Täytyy harkita erikseen sen päivystyksen luvan hakeminen. Lähtökohtaisesti toki varmaan näin pitää tehdä, mutta se ei ole tällä hetkellä se kiireisin asia, koska niin kuin tässä nyt kuultiin sekä Hannun että Jukan näkemyksinä, että lupa saadaan ja sen niin kuin käsittelyaika ei tule olemaan pitkä. Joo, ole hyvä Hannu. Vielä tähän valmisteluun, siis Oma-Hämehän ei ole mikään tämmöinen oikeushenkilö, joka voisi tehdä mitään. Oma-Häme on tällä hetkellä epävirallinen esivalmisteluorganisaatio, jossa on muutama maakunnan palkkaama ihminen ja suuri joukko erilaisia työryhmiä, että tietenkään semmoinen ei voi esittää mitään tarjouksia mistään. Se on ihan selvä asia, että se on valmisteluorganisaatio valmistautumista maakuntauudistukseen. No miten Hannu näet, kannattaisiko sitä lähteä hakemaan sitä lupaa ensi vuodelle jo kiireesti täällä meidän seudulla? En mä tähän osaa ottaa kantaa. Mä luulen, että tämä arvio, minkä Juha tässä äsken sanoi, että se käsitellään nopeasti, että en usko, että siinä on mitään ongelmaa. Ja Jukka vielä kommentoi. Jos kommentoisin omalta osaltani, niin että Hyky voi hakea sitä lupaa 18-19 vuoden alkuun. Meillä on valmius sitten tavallaan maakuntavalmistelusta ehdottaa ja esittää, että maakunta hakisi sellaista lupaa jatkaa sitä 2019. Mutta tietenkin se olisi luonteva jatkumo, jos se yhdessä suunniteltaisiin niin, että Hyky hakisi sitä ensin ja maakunta sitten jatkaa. Niin ja maakuntahan voi jo 1.7. alkaen, eikö vaan? Juha. Niin toki täytyy muistaa, että sen tulevan maakunnan ja sen mielihalujen, päivystyslupien ja muiden osalta emme voi tällä hetkellä luvata käsittääkseni mitään. Maakuntahan aloittaa sitten aikanaan toimintaansa ja sitten tulee konkretisoitumaan ne mielihalut, mitä sillä maakunnalla on. Jos sen verran tarkentaisin vielä, että itse asiassa maakunta ei voi oikein hakea lupaa niin kuin toiminnalle, jonka järjestämisvastuu on niin kuin jollakin toisella. Et maakunta saa rahoitusjärjestämis- ja toteuttamisvastuun sitten 1.1.2019 ja siitä eteenpäin maakunnalla on niin kuin tietyllä tavalla faktista toimivaltaa siihen palvelujen järjestämiseen ja toteuttamiseen ja rahoitukseen. Joo, Ritva. Ja käsittääkseni, Kanta-Hämeen sairaanhoitopiiri voi hakea sitä, että maakunta ei voi hakea, niin ne muutkin piirit on tukenut ja hakenut sitä, niin ne haki Loimaan aluesairaalankin, niin tukivat Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiri, eikä siitä mitään tullut kuitenkaan. Joo, Hannu. Joo, Loimaan aluesairaala on Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin sairaala, mutta Forssan sairaala on hyvinvointikuntayhtymän sairaala, että kun se täytyy hyvinvointikuntayhtymän hakea, että me ei voida
me ei voida oman niin kuin toimintamme ulkopuolelle lupia hakea. Hyvä. Sitten täällä on kysymys, että miten Pihlajalinna ja Oma-Häme takaavat tukipalveluiden jatkuvuuden, ateria, puhtaus, talous ja työpaikat seutukunnalla yhteisyrityssopimuksen siirryttyä maakunnalle 2019? Joo, siis se jälleen kerran meidän tarjouspyyntöhän on semmoinen, missä lähtökohtaisesti me sitoudutaan ostamaan ne palvelut, jos me allekirjoitetaan se palvelusopimus, mikä on siinä tarjouspyynnön asiakirjan liitteenä ollut. Eli jälleen kerran tämä on niin kuin tilaajalähtöinen, ei niinkään tarjouksen jättäjälähtöinen. Eli tulkitsinko, että siinä on sisällä, että te tulette 15 vuotta lupaamaan, että ateria, puhtaus ja talouspalvelut säilyy ennallaan? Siis jos yhteisyhtiö toimii, niin tokihan sen pitää ne hankkia, jos ne on palvelusopimuksessa sisältyvästi, niin silloin totta kai. Jukka. Niin, puheenjohtaja, Oma-Hämeen ja tukipalveluiden osalta on niin kuin todettava se, että meillähän on työryhmä 7, joka seuraa tätä muutosta noin niin kuin kuntien näkökulmasta, ja siellä on kuntien ja kuntayhtymien niin kuin ylintä johtoa, ja me ollaan juuri tämän viikon tiistaina kokouksessa päätetty, että me tehdään yhdessä semmoinen tukipalvelustrategiaselvitys, jossa katsotaan, että mikä on maakunnan tukipalvelustrategia, mikä on kuntien tukipalvelustrategia ja miltä osin näitä tukipalveluita kannattaa strategisesti yhdessä niin kuin suunnitella ja ehkä tehdä yhtiöjärjestelyjä niiden tukipalveluiden osalta, koska ne on nyt tällä hetkellä, tukipalvelut on hajonnut aika monen toimijan niin kuin toiminnaksi, että se kannattaa se yhteinen tahtotila nyt tässä katsoa. Ja toki kannattaa muistaa, että maakunnalle tulee sitten myöskin valtakunnalliset palvelukeskukset, joihin maakunta sidotaan ja joista maakunta on tietyt tukipalvelut, on hankittava. Juha. Kiitos, koska paneelin on tarkoitus aina sisältää huumoria ja naljailua, niin totean, että Jukka Lindberg sanoi 5 kertaa strategia tuossa edellisessä selostuksessa. Mutta yhtä kaikki korostan sitä, että tässä tilanteessa, jossa toimintaympäristö muuttuu, niin ei mikään tukipalvelutuottaja ole turvassa siltä, että se voitaisiin jollain erityisillä menettelyillä niin kuin rajata tämän markkinakilpailun ulkopuolelle. Se on niin kuin fakta, että mitä nopeammin niin kuin päästään siihen tilanteeseen, että se tukipalvelutuottaja on aidosti kilpailukykyinen vapaassa markkinassa, niin sitä paremmin on asiat. Tässä ei ole kauaa aikaa, ja sama pätee sitten myös ikään kuin laajemmin tähän, niin kuin, tähän meidän sairaalaan, että itse olen ollut sitä mieltä jo pitkään, että nykyisellä toimintakonseptilla tämä sairaala ei ole yksin kilpailukykyinen tulevaisuuteen, vaan tätä kautta nimenomaan tarvii tätä yhteistyökumppania. Olisiko tässä ollut esimerkiksi Leenalla tai Haaviston Soilella jotakin kommenttia tähän näihin tukipalveluihin liittyen vielä? Kiitos. Tämä Oma-Hämeen asia, niin tämä on niin kuin sillä lailla, mä ymmärrän sen, että siellä on tämä työryhmä ja sitten siinä on tiettyjä epävarmuuksia, mutta tämä, että ymmärsinkö mä nyt ihan oikein, että Pihlajalinna sitoutuu sitten hankkimaan tukipalvelut 15 vuotta, jossa, siis lähinnähän tässä oli ongelmana minulla on se, että jos tämä sopimus siirtyy maakunnalle, niin tuossa aamulla puhuttiin niistä riskeistä. Eli että siinä on sitten se riski, että tämä ei ole kilpailuneutraliteetin mukainen ja silloin tukipalvelujen tuottamishinta muuttuu ja silloin ehkä se kilpailukyky muuttuu. Tai että nyt kun yhtiö toimii in-house-periaatteella, niin sitten se olisikin ulkoista myyntiä, jolloin yhtiön kustannukset kasvavat. Niin, ehkä vielä yksi lause niin kuin varmuudeksi siitä, että onko todella, että se 15 vuotta, jos tämä sopimus on 15 vuotta, niin se varmuus tukipalvelun nostamisesta pysyy. Saanko minä kommentoida, kun muistan ne palvelusopimusluonnostekstit? Okei, eli siellä sanotaan, että tilaaja sitoutuu hankkimaan ateriapalvelut koko sopimuskauden ajan. Siis tilaaja sitoutuu hankkimaan ateriapalvelut koko sopimuskauden ajan.
jatkona vielä siis, että mä edelleen korostan, että siis me emme ole tätä palvelusopimusta kirjoittaneet, eli se on osa sitä tarjouspyyntöprosessia ja siellä on tietyt edellytykset, mitä meiltä edellytetään ja jättäessämme tarjouksen lähtökohtaisesti sitoudumme siihen, mitä tilaaja edellyttää. Sen verran vielä sanoisi tästä Omahämeen valmistelusta, että tietysti jos mä liailee takaisin, niin tietysti toivoisin, että myöskin tässä Heino Juha ja yhteisyritysvalmistelussa todella käytettäisiin enemmän strategiasanaa ja kytkettäisiin tämä valmistelu johonkin isompaan strategiaan. Tukipalveluista vielä sen verran, että se mitä tässä niin kuin kuntien ja kuntayhtymien yhteisessä tukipalvelutyössä niin kuin tehdään, on se, että pyrittäisiin määrittelemään se, että mitkä tukipalvelut tehtäisiin niin kuin tavallaan yhteisillä in-house-toimijoilla ja miten tukipalveluita hankitaan markkinoilta ja mikä on se polku sinne markkinoille, koska mun kokemus kunnallisesta palvelujärjestämisestä on se, että semmoinen hallittu suunnitelmallinen polku tukipalveluiden suhteen markkinoille on kaikkein niin kuin pehmein ja selkein tie sekä kunnille, henkilöstölle, että palvelujärjestäjille ja tukipalvelujen häiriöttömälle tekemiselle. Et siinä mielessä mun mielestäni tämä meidän 7-ryhmän yhteinen työ on myöskin nykyisten tukipalveluyhtiöiden kannalta kaikkein järkevin, koska se tehdään yhteistyöstä nykyisten in-house-toimijoiden kanssa. Toteaisin tässä FSHK-näkökulmasta, että kun olemme lähteneet viemään eteenpäin tätä kilpailutusta yhtymähallituksen yhtymäkokouksen tämän toimeksiannon perusteella, niin silloin on tunnistettu tällaisia keskeisiä reunaehtoja. Loimijoen kuntapalvelut myy FSHK:lle tällä hetkellä noin 5 miljoonalla eurolla, mikä tarkoittaa 70 henkilötyövuotta. Koko ajan on ollut neuvottelupöydässä sellainen tilanne, että on tunnistettu, että tähän pitää löytää tavalla tai toisella ratkaisu. Itse olen henkilökohtaisesti sanonut julkisesti, että en tule esittelemään sellaista vaihtoehtoa, enkä esitellytkään, jossa ei olisi niin kuin varmaa, että tästä asiasta päästään sopimukseen, ettei sitten synny tilannetta, että sairaalassa säilyy 20 paikkaa leikkaussalissa työpaikkaa ja sitten toisaalta on tällaisia heijastusvaikutuksia, eikä se tietenkään koske pelkästään Loikua, vaan se koskee meidän kaikkien jäsenkuntien tukipalveluita. Me olemme sitoutuneet siihen, että löydämme tämän ratkaisun, ja niin kuin kuulitte tästä hallituksen puheenjohtaja Virenin puheesta, niin ei hänelläkään tunnu olevan mitään tätä ajatusta vastaan. Se ei tule siinä kilpailutilanteessa sitten mitenkään esteelliseksi tämä päätös. Jaana Lehtonen esitti ansiokkaasti erittäin paljon niitä sopimusteknisiä riskejä. Ja niin kuin hän mainitsi, sopimustekniset riskit ovat siinä mielessä helppoja, että ne pystytään ottamaan huomioon, neuvottelemaan juristien kanssa ja muokkaamaan ne sopimukset viimeiseen muotoon sellaiseksi, että ne ovat hyväksyttävissä myös tästä kilpailuneutraliteetin näkökulmasta. Sitten täällä on kysymys Pihlajalinnalle. Onko yrityksellä samat tietojärjestelmät Hykyn ja esim. Keskussairaalan kanssa? Vaarantuuko potilaan turvallisuus? Ja jos ei, niin sisältyykö mahdollinen yhtenäistämiseen liittyvät kustannukset tehtyyn sopimukseen? Ja sitten täällä on vielä, että paljonko on Pihlajalinnan osakkeen arvo? Paljonko on tuotto-odotus esimerkiksi vuodelle 2018? Sanoppas vielä, toi viimeisen voi jokainen tarkistaa tuolta netistä. Me ollaan pörssiyhtiöllä, kun ne on kaikki avoimesti nähtävillä. Eli mä en myöskään voi kommentoida mitään muuta kuin sen, mitä se on avoimesti nähtävillä. Mutta tää on siinä mielessä niinku trakikoomista jopa, että mun 15 vuotta tätä yhtiöä, mä oon siis lääkärikoulutukseltani. Mä oon myös sielultani lääkäri. Ja mä oon aina ollut sitä mieltä itse, että terveydenhuollolla ei voi tehdä bisnestä. Ainoa syy, miksi löytyy mandaatti sille, että yksityinen yhtiö voi tehdä voittoja, maksaa sitä veroja Suomeen, löytyy siitä, jos se pystyy tekemään sen paremmalla laadulla ja kustannustehokkaammin kuin se vallitseva järjestelmä. Tämä on se ohjenuora, mitä me on noudatettu, ja meillä ei ole minkäännäköisiä tuottotavoitteita, ja tuotonteko on itse asiassa rajoitettu tässä teidän yhteisyhtiökilpailutuksessa niin, että jos tietty voitto ylittyy, niin se raha pitää palauttaa tilaajalle, jolloin se on niin kuin rajoitettu. Eli täyttää tämmöisen yhteiskunnallisen yrityksen tunnusmerkit hyvin pitkälle tämä yhteisyhtiö. Mutta sitten siinä oli alussa... Paljonko sitä rajoittamatonta voitto-osuutta on? Siis koko liikevaihdosta, jos mä muistan väärin, mutta se oli 5% koko liikevaihdosta, mitä voi maksimissaan tulla voittoa. Ja jos me mietitään tämmöistä niin kuin yhtiötä, jonka pitäisi turvata jatkuva kehittäminen, työpaikat, niin sen on kyettävä tasaiseen niin kuin järkevään voittoon. Mutta jos jokainen, joka tietää osakeyhtiömaailmassa jotain, tietää, että 5% on hyvin konservatiivinen voitto, joka on
sanotaanko, että rupeaa olemaan minimi siinä, että miten turvata niin kuin pitkäjänteisesti niin kuin palveluiden kehittäminen ja työpaikat. Ehkä te näin julkisella puolella tuntuu, että mistä se tosiaan se 5% edes on mahdollista saavuttaa, kun me joka vuosi valtuustossa annetaan lisämäärärahaa meidän sosiaali- ja terveydenhuollon tuottamiseen. No tähän mennessä ei ihan joka vuosi, mutta kuitenkin. Joo, siis tähän mennessä nämä yhteisyhtiöt, mitä me on tehty, niin keskimäärin on tullut välitön 5% säästö siihen kuluun nähden, mikä aiemmin on ollut, jonka jälkeen me ollaan keskimäärin pystytty tekemään 5% voitto, josta 50% eli 2,5% on mennyt palautunut takaisin kunnille, ja lopusta 2,5% me ollaan maksettu verotuksen mukaisesti, jolloin se meidän voittoosuutemme näistä on loppujen lopuksi alle 2%, kun yhteiskunta on saanut 8% sitä säästöstä. Jokainen voi miettiä, että onko tämä huono vai hyvä yhteiskunnan näkökulmasta. Puheenjohtaja, saanko kommentoida näistä tietojärjestelmiä? Eli nyt täytyy muistaa, että tässä ei kannata niin kuin dramatisoida tätä muutosta, jos päätätte tähän yhteisyritykseen lähteä. Eli se tarkoittaa sitä, että kun yhteisyritys perustetaan, niin se nykyinen hykyläinen henkilöstö jatkaa nykyistä työtään. Mutta sitä tietysti sitten lähdetään suuntaamaan uusien tavoitteiden mukaisesti, erityisesti kun puhutaan tästä valinnanvapaudesta ja leikkaustoiminnan laajentamisesta. Tietojärjestelmä on se sama Effica, mikä tälläkin hetkellä on. Ei siihen tule mitään muutoksia. Eli nykyistä Effikaa lähdetään käyttämään, siitä on tietyt käyttöoikeussopimukset olemassa näissä sopimuksissa. Joo, semmoinen lisäys vielä, että tämän hetken se lakiesitys lähtee siitä, että yksityisellä on oikeus, mutta myös velvollisuus käyttää niitä yhteisiä järjestelmiä, ja yksityinen puoli, siis puhdas yksityinen puolihan on jo Kantaan liitetty ja maksanut ne kustannukset, mikä Kanta-liittymästä tulee, että tämä on niin kuin kohtuu yksiselitteisesti olettaen, että tämä lakiesitys menee tässä muodossa ITC:hen liittyen eteenpäin. Saanko puheenjohtaja vielä tähän taloudelliseen tilanteeseen? No, sano lyhyesti. Kun mainitsit, että rahaa aina lisätään, niin nyt tilanne on toki toinen. Eli nyt kolmantena toimintavuonna me toivotamme 2,1 miljoonaa euroa ylijäämää. Ja Forssalle esimerkiksi tulee jonkin verran toista 100 000 palautusta sosiaalipalveluiden laskutuksesta. Mutta alijäämiä on vielä makseltu kuitenkin. Alijäämät on nyt katettu niin, tällä. Niin, olemme käytännössä siitä vapaa. Hyvä. Sitten täällä on PDO-riskianalyysin yleiset riskit -osiossa on mainittu, että Forssan alue jää sivuun maakuntauudistuksen valmistelusta ja jättää käyttämättä edunvalvontamahdollisuutensa maakuntaan päin. Tämä on riskianalyysin mukaan toteutumassa oleva riski. Onko nyt niin, että yhteisyritysvalmisteluun käytetty aika ja osaaminen on ollut pois Forssan seudun edunvalvonnasta Oma-Hämeen valmistelussa? Miten varmistetaan, että tämä riski ei tule toteutumaan? Tähän mä haluaisin nyt, että Hannu tai Jukka vastaa. Että joo. Mä haluaisin vastata tähän sillä tavalla, että näen tärkeänä, että tämä maakuntavalmistelu ei ole edunvalvonnallista valmistelua, vaan se on yhteistä sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisen valmistelua, ja että se, nimenomaan se edunvalvonnallinen näkökulma siihen on se, joka haittaa, jos sitä valmistellaan edunvalvonnallisesta näkökulmasta. No mä oikeastaan omalta osaltani viittaan oikeastaan koko tuohon mun aikaisempaan puheenvuoroon ja siihen niin kuin omaan huoleeni siitä, että nämä valmistelut, yhteisyritys ja Oma-Häme kulkee nyt tässä kohtaa niin kuin liian eri latuja. Ja mun oikeastaan koko viestini ja ydinviestini tuossa äskeisessä esityksessä oli se, että kaikki tämmöiset niin kuin partnership-ratkaisut ja yhteisyritysratkaisut pitäisi valmistella Oma-Hämeen sateenvarjon sisällä, eikä tavallaan sille vastakkaisena projektina. Siinä käytiin tuossa kahvitauollakin aika kovaa keskustelua, että onko näin. Ja mä sanoin siinäkin ääneen, että mä pelkään, että nämä polut niin kuin haarautuu niin kuin enemmän erilleen. Ja se ei ole hyvä tälle yhteisyritykselle, eikä se ole hyvä maakunnalle. Ja mä vetoankin tavallaan yhteisyrityksen valmistelijoihin, että miksei tehdä tätä yhdessä? Miksei tehdä tätä samalla suunnittelulla? Tuohon ehkä voisi vielä kommentoida, että sillä hetkellä, kun me saatiin se ymmärrys, että Forssa todella lähtee ja tämä FSKY tekee tämmöistä kilpailusta ja myös Hattula, niin mä soitin Juvosen Hannulle ja ajoin tapaamaan häntä käymään keskustelua siitä, että miten tämä niin kuin sopisi maakuntavalmisteluun, tämän tyyppinen toimintamalli. Ja mä näen tietysti sen, että tässä on totta kai niin kuin maakunnan valmistelun näkökulmasta problematiikkaa, kun osa tämän alueen niin kuin kunnista tekee ikään kuin itsenäisesti tämmöistä
tämmöistä niin kuin suunnittelua, mutta se, niin kuin se pohjalla oleva faktahan tässä on se, että tämä Forssan sairaala lakkaa tämän terveydenhuoltolain esityksen mukaisesti tämän vuoden loppuun. Maakunnalla on mahdollisuus odottaa, mitä lait tulee sanomaan loppumuodossaan, mutta se terveydenhuoltolaki on jo voimassa ja se lakkauttaa nämä työpaikat ja palvelut täältä. Ja nyt kun me mietitään sitten tästä eteenpäin tätä yhteisyhtiötä, niin nykyisten lainsäädännön voimassa ollessahan tässä ei ole mitään ristiriitaa minkään tahon kanssa. Nyt kun se tiedetään sitten myöhemmin, että mikä se maakuntalaki lopulta on, niin mä henkilökohtaisesti olen erittäin valmis ja halukas käymään maakunnan kanssa keskustelun siitä, että miten tämä sitten saadaan mahdollisimman hyvin yhteensopivaksi tulevan maakuntalain kanssa. Eli mä en ainakaan tässä, niin kuin mä korostin esityksessä, niin mun mielestä tässä ei pitäisi tehdä mitään vastakkainasettelua. Tämä koko vastakkainasettelukeskustelu liittyy siihen sote-uudistukseen, josta me kukaan ei tiedetä A, tuleeko se voimaan, B, koska se tulee voimaan ja C, missä muodossa se tulee voimaan. Kaikki tässä salissa toivottavasti tämän päivän jälkeen tietää, että tämä sairaala loppuu tämän vuoden lopussa. Ja se on fakta. Eikä sitä muuta päivystyslupa. Joo, siis päivystyslupa on toki siis se, että tämmöinen terveyskeskuksen yöpäivystys, niin mä itse pidän aika todennäköisenä, että ne saataisiin se lupa. Varsinkin jos sairaanhoitopiiri on sille myönteinen ja Ervassakin siitä on puhuttu. Mutta se on hyvä muistaa, että se ei vaikuta millään tavalla siihen, että se leikkaustoiminta loppuu, erikoissairaanhoidon päivystys loppuu ja ne erikoissairaanhoidon vuodeosastot lähtökohtaisesti loppuu. Ja niissä on ne isoimmat työpaikkavolyymit. Erikoissairaanhoidon poliklinikatoimintaan liittyvät työpaikat on huomattavasti pienempi määrä kuin nämä vuodeosastot ja 24/7 palvelut. Anu. Joo, todella tämä viimeinen lause, mikä tässä esitettiin, pitää paikkansa, mutta se, että sanotaan, että sairaala loppuu, niin sehän ei pidä paikkaansa, niin kuin Suomessa ei lopu alussa, mutta niissä loppuu leikkaustoiminta ja erikoissairaanhoidon päivystykseksi kutsuttu päivystys. Tämä on niin kuin tavallaan se tosiasia, ja se tietysti tarkoittaa, niin kuin mä sanoin, se tarkoittaa jonkun verran niin kuin vähemmän työpaikkoja, mutta tämä on niin kuin se kehitys, mikä on ihan selkeä kehitys niin kuin terveydenhuollossa. Terveydenhuollossa asiat keskittyy, ja nimenomaan erikoissairaanhoidon päivystys ja leikkaustoiminta tulee keskittymään terveydenhuollossa. Jos saa vielä kysyä, Mikko, miten arvioit, että kun mä oon itse ajatellut sillä lailla, että jos me jatketaan tätä valmistelua niin kuin eri latuja, ja sitten jos kuvitellaan, että yhteisyritys niin kuin syntyy, ja sitten tulee se kohta, jossa maakunta arvioi sen palvelusopimuksen siirtymistä maakunnalle, niin näetkö sä, kun mä näen semmoisen riskin, että jos tätä tehdään niin kuin kahta eri latua, niin se riski, että jos maakunta ei ole mukana sen palvelusopimuksen tekemisessä, niin sinne tulee semmoisia elementtejä, että se ei voi hyväksyä sitä. Niin näetkö sä tämmöisen riskin, kun mä näen sen? No siis mä itse näen tämän niin, että sinä hetkenä, kun tämä yhteisyhtiö niin kuin päätös on tehtynä positiivisena, niin välittömästi ne suunnitelmat otetaan niin kuin yhdessä katsottavaksi. Et siis mä olen intohimoinen murtomaa hiihtäjä. Ja mulla on tapana hiihtää vaimon kanssa eri latua, mutta siinä on niin kuin luistelupana keskellä ja sitten ne ladut on siellä vierellä. Me mennään ihan samaan suuntaan ja mennään samalle latukahvilalle kahville. Eli tavallaan tässä on siis se tilanne, että me ei vielä tiedetä, mihin se baana vie. Meillä on latuja, meillä on yksi latu, josta me tiedetään, mihin se vie, joka on terveydenhuoltolaki. Sitten meillä on tämä luistelupaana, joka on tämä yhteisyhtiö. Ja sitten meillä on toinen latu, joka on tämä maakuntavalmistelu. Ja mä oon sitä mieltä, että meidän pitäisi ilman muuta yhdistää heti sitä suunnittelua ja ottaa edustajat. Mä oon ymmärtänyt, että erikoissairaan osaltahan on jo, nyt ollaan perustamassa tämmöistä niin kuin yhdessä suunnitteluryhmää, johon erittäin voimakkaasti toivoisin, että meidän edustaja pääsisi mukaan, jos te teette positiivisen päätöksen tästä yhteisyhtiöstä. Sama koskee perusterveydenhuoltoa. Eli silloin me voimme yhdessä tätä valmistella, mutta kuitenkin se valmistelu on niin kauan hataralla pohjalla, kun me tiedetään, että mikä se laki lopulta tulee olemaan. Ja käsitykseni mukaan siihen menee vielä ainakin vuosi, että me tiedetään tarkasti, mikä se on. Ja jo kun se vuosi on kulunut, niin täältä on jo loppunut ja Hannulle, että mä aluksi kerroin heille, että mitä minä tarkoitan sairaalalla, joka tarkoittaa siis erikoissairaanhoidon päivystys, erikoissairaanhoidon leikkaustoiminta, erikoissairaanhoidon vuodeosastot ja tämä sairaala loppuu. Se, että se talo ei lopu, eikä tietyt poliklinikatoiminnat, eikä kuntoutus ja niin edelleen, mutta sitten nämä seurannausvaikutukset tukipalveluihin, röntgeniin, laboratorioon, siivoukseen, kiinteistöhuoltoon, tilakustannuksiin ja niin edelleen, nämä on siis ihan valtavat. Ja tämä on elinkeinopoliittinen päätös ja tietyllä tavalla niin kuin nykyisen lainsäädännön
ollessa voimassa, siis teidän jokaisen valtuutetun velvollisuus on ajaa tämän Forssan etua, johon teidät on valtuutetuksi valittu. Jos te ajatte jonkun muun tahon kuin Forssan etua, niin te olette väärällä pallilla. Tietysti pakko tuohon kommentoida, että onhan meidän niin kuin lainsäädännön edellyttämällä tavalla edettävä tässä yhteiskunnan muutoksessa, ja jos maakuntauudistus tulee sellaisena kuin on esitetty ja kaavailtu, niin kyllä kai meidän pitää olla myös yhtenä osana tasavertaisena kumppanina sitä maakuntaa rakentamassa ja näkemässä se, että me ei kuitenkaan täällä yksin näissä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa selvitä millään ratkaisulla. Me tarvitaan muita kumppaneita siihen, ja kun se rahoittaja ja päättäjä on se maakunta 19 alusta, niin jotenkin toivoisin, että me jokainen tässä salissa varmasti halutaan olla tämän seudun palveluiden turvaajia kaikin keinoin. Mutta sitten kun me rakennetaan sitä uutta maakuntaa, niin meidän on pakko niin kuin ajatella niin, että jokainen 11 Kanta-Hämeen kuntaa ei voi vaan ajatella omaa etuansa, vaan silloin on mentävä myös sinne niin kuin maakunnan alueelle ja otettava se uuden maakunnan hattu päähän ja todettava, että nyt me rakennetaan tätä, että meillä turvalliset kattavat palvelut säilyy täällä Kanta-Hämeen alueella. Et se jotenkin, et ihan varmasti kukaan ei halua lakkauttaa sairaalaa, ja musta se on niinku aivan liian semmoinen provokatiivinen ilmaus, koska meillä ei ole täällä sairaala lakkaamassa vuoden alusta, mutta se, että vaikka palveluissa muutoksia tulisikin. Jukka. Joo, puheenjohtaja. Saanko mä viedä vähän eteenpäin, että kun mäkin ajattelen, että me tulevassa maakunnassa tarvitaan niin kuin kumppanuuksia, ja mä tietysti toivon, että tuleva maakunta saa itse muokata ne kumppanuudet. Tässä yhteisyritysvalmistelussa on esitetty muutamalla foorumilla aika selkeästi myöskin sellainen polku, että nämä sopimukset, joita mä en siis sisällöllisesti yhtään tunne, niin ne sisältää semmoisen skenaarion, että kunnat myyvät nämä omistuksensa ja osakkeensa tästä yhteisyrityksestä, ja 2019 eteenpäin se on aito yksityisyritys, joka ei sitten muodostaisi tämmöistä maakunnan ja yrityksen yhteistä kumppanuuspohjaa 49-51 suhteella, niin voiko joku sanoa mulle, että kuinka, onko se oleellinen skenaario, ja voiko tämä johtaa siihen, että se ei olekaan kumppanuus, vaan yksityinen monopoli, joka hallitsee infraa tällä Forssan seudulla. Mikko ja sitten Juha. Joo, jos mä tuohon ensin vastaan, että mä oon sun puheenvuoron kanssa täsmälleen samaa mieltä, paitsi sen suhteen, kun sanot, että kukaan ei halua tältä sairaalaa lakkauttaa, niin siis eduskunta on laatinut lain, jolla Forssalan sairaala lakkautetaan, että kyllä eduskunta haluaa. Se on siis ihan luettavissa lakitekstistä, että siellä on se päätös olemassa, ja siis samalla lakkautetaan 33 muuta sairaalaa, että se on ihan siis fakta. Mutta mitä tulee tähän skenaarioon, niin tässähän on siis tällä hetkellä tilanne, missä on niin kuin terveydenhuoltolaki voimassa, maakuntalaissa on voimaanpanolaissa tämmöisiä erilaisia spekulaatioita erilaisilla muodoilla siitä, mitä mahdollisesti voisi tapahtua osakkeenomistuksille erilaisissa yhtiöissä kunnille, ja tähän on todennut parikin perustuslakiasiantuntijaa, että tämä on erityisen voimakkaassa ristiriidassa perustuslain kanssa. Eli meillä ei kellään ole vielä minkäännäköistä käsitystä siitä, että tuleeko osakkeita siirtymään, jos tulee, missä muodossa, jos tulee, onko siihen joku prosenttirajat, mitä on aikaisemmin esitetty. Siitä on erilaisia mielipiteitä osoitettu, mutta mitään tämmöistä niin kuin skenaarioa yksityistä monopolista ei varmasti ole esitetty missään vaiheessa. Eli ymmärränkö oikein, että sä ajattelet voimaanpanolain 21, 22, 23, 24 pykälä on todellakin ilmassa, että me ei tiedetä yhtään, että mikä on näiden omistusten kohtalo sitten tulevassa maakunnassa. No ne versiot, mitä mä oon tällä hetkellä nähnyt, niin niissä on ollut se, että jos se on omistusyhteisyhtiö, kunnalla on siis yli 20% omistus, niin sitten ne siirtyisivät. Ja tätä oli Tampereen kaupungin lakimiehet suhteessa Koksaan selvittäneet, koska he omistaa 20,6% sitä yhtiöstä, ja he olivat tulkenneet sen hetken lakitekstin niin, että heidän omistuksensa Koksassa ei siirtyisi. Tulkitaanko tämän tekstin perusteella sitten jotain mahdollisesti muodostuvan yhteisyhtiön osakkeista, on sitten ihan kysymysmerkki. Mä oon nähnyt sen lakitekstin, ja sen on pari juristiakin tulkinnut, ja se lisäys, mikä sinne oli tehty, on se, että kunnat yhdessä ei voisi omistaa kuin 20%. No edelleenkään hän sekään ei tarkoita silloin mitään yksityistä kokonaisomistusta, ja eihän silläkään ole mitään niin kuin takeita, että muuttuuko joku omistussuhde jossain kohtaa, ja haluaako joku myydä, ja haluaako joku ostaa. Että ne on niin kuin täysin puhdasta spekulaatiota joka suunnasta. Juha. Kiitos. Tämä Jukan
esittämä skenaario, niin se liittyy siihen, kun me kävimme hänen kanssaan keskustelua tästä asiasta, että omistukset siirtyvät joka tapauksessa. Se nyt näyttää siltä todellakin, siis alivaltiosihteeri Pöysti sanoi viimeisimmässä yhteydessä, kun häntä tapasin, että jos kunnilla on yhtään omistusta, se omistus tulee siirtymään. Mutta toki tämä kaikkihan on epävarmaa tällä hetkellä. Ainoa mitä me tiedämme on terveydenhuoltolaki ja siitä annettu päivystysasetus, joka nyt vaikuttaa. Mutta sitten mitä tulee tähän, ja siinä yhteydessä, kun me tätä keskustelua kävimme, niin mä vaan itse filosofoin mielessäni, että jos kunta niin kun on tilanteessa, jossa se omistaa vaikkapa tätä yhtiötä 25%, ja sille on koittamassa tilanne, jolloin sen täytyisi luovuttaa vastikkeetta tämä omistuksensa maakunnalle, niin varmaan kuka tahansa kuntapäättäjä miettii, että luovuttaako sen vastikkeetta maakunnalle hyvässä hengessä, vai lähteekö keskustelemaan, että onko joku halukas ostamaan sen omistuksen vähintään muutamalla miljoonalla, kun puhutaan tämän tyyppisestä liiketoiminnasta. Tämän tyyppisestä spekulaatiosta on kysymys. Mutta tämä on kaikki täysin spekulaatiota, koska tämä laki on avoin, eikä missään tapauksessa tänne palvelusopimuksiin tai osakassopimuksiin ole tällaisia liitetty, vaan enemmänkin kysymys on puhtaasti tällaisten erilaisten vaihtoehtojen pohdinnasta, mikä mun mielestä on täysin relevanttia ja tarpeellista. Sitten mitä valtuuston puheenjohtaja sanoi, että täytyy ajatella tätä maakunnan etua, niin kuin mä oon nyt toiminut tässä yhteisyritysvalmistelussa niin kuin nokkamiehenä, se on hyvin paljon henkilöitynyt muhun, ja voin kertoa myös tässä valtuustolle, että toisin kuin on väitetty, niin en omista yhtään Pihlajalinnan osaketta. Mutta se olkoon nyt sivujuonne. Ajattelen niin kuin niin, että kun olen vienyt hyvin määrätietoisesti tätä valmistelua eteenpäin, niin kyllä siinä on ollut puhtaasti niin kuin seutukunnan etu. Siis vain ja ainoastaan seutukunnan etu. Mut on palkattu tänne pitämään tämän seutukunnan puolta, ja mä koen olevani virkavastuussa tämän seutukunnan väestölle siitä, että nämä palvelut turvataan. Ja tämä on ollut pontimena sille asialle, miksi mä vien. Jos jollain on mahdollista pitää sellaisia ylevempiäkin tavoitteita, jotka liittyy sitten maakunnalliseen soteen, niin hyvä niin, sitäkin tietysti tarvitaan. Mutta minun toimintani voitte nähdä niin kuin tästä kontekstista katsottuna. Olen ajatellut ja ajattelen seutukunnan etua ensisijaisena etuna, ja kaikki muut edut tulevat sen jälkeen. Oliko Jukalla tai Hannulla tähän vielä jotakin? No sitten seuraava kysymys onkin varmaan sairaanhoitopiirin johtajalle erityisesti. Rakennetaanko uuteen keskussairaalaan Hämeenlinnaan perusterveydenhuollolle tilat? Joutuvatko muut kunnat näin myös maksumiehiksi Hämeenlinnan perusterveydenhuollolle? Siis uuden sairaalan investointihan ei tule minkään kunnan rahoista, sehän on maakunnan toimintaa, ja se rahoitushan tulee siis sieltä itse asiassa sitten viime kädessä sieltä, jos nyt tämänhetkiset säädökset sitten hyväksytään, niin se tulee sieltä valtion omistamasta, tai valtion ja maakuntien yhdessä omistamasta maakuntien tilakeskus Oy:stä, joka rahoittaa nämä tilat ja vuokraa ne sitten maakunnalle, ja se on siis maakunnan toimintaa, eli se rahoitetaan kaikkien Suomen kansalaisten maksamista valtion veroista sillä osuudella, jonka sitten Kanta-Hämeen maakunta saa niistä veroista. Kiitos. Sitten täällä on Pihlajalinnan edustajalle kysymys. Pitääkö paikkansa, että Jämsässä koko työterveyshuollon henkilöstö irtisanottiin yhteisyrityksen aloittaessa? Ja sitten, onko Pihlajalinnassa koskaan tai missään jouduttu sopeuttamaan toimintaa irtisanomalla henkilökuntaa? Joo, siis Jämsässä tapahtui semmoinen tilanne, että Jämsän kaupunki ulkoisti meille työterveyshuollon henkilökunnan, mutta ei työterveyshuoltoa. Eli he uudelleen kilpailutti sen perään, ja sen tarjouskilpailu voitti siellä sitten Mehiläinen, mutta ei pidä paikkaansa, että kun henkilökunta irtisanottiin, vaan siellä jouduttiin sopeuttaa muistaakseni kahden henkilön työpanos, ja käsittääkseni heidät palkattiin sitten tänne, jonne se siirtyi se työterveyshuolto, eli sinne Mehiläiseen. Mutta meillä on näissä yhteisyhtiöissä niin tämmöisiä tuotannostaloudellisia YT-menettelyitä ei ole ollut, eli jos meillä on ollut joku sopeutustarve, niin se on mennyt puhtaasti eläköitymisen kautta. Me ollaan lisätty noin 100 työpaikkaa yhteensä näissä yhteisyhtiöissä siitä, kun meille on se työntekijämäärä luovutettu aikoinaan. Ja näissä vielä pitää muistaa, että sitten jos tämmöisiä, niin kun, nyt kun mennään tähän osakeyhtiömaailmaan, mitä maakuntakin on, niin osakeyhtiönhän pitää, hallituksen pitää olla vastuussa siitä taloudellisesta
sitä niin kuin tilanteesta riippumatta siitä, onko se omistaja maakunta vai säätiö vai yksityinen vai yhteisyhtiö. Eli hallitukset on niin, hallituksen jäsenet, myös ne kuntapuolen edustajat, niin niittenhän pitää myös olla vastuussa siitä. Ja jos jotain tämmöisiä päätöksiä tehtäisiin, niin silloin ne päätökset pitää tehdä yhdessä, eli kaikkien hallituksen jäsenten pitää olla yhtä mieltä siitä, että tämmöisiin järjestelyihin lähdetään. Et siinä mun mielestä, niin kuin Lindberg sanoi aika hyvin, että samanlaisessa maailmassahan me eletään, että jos tämä yhteisyhtiö ei kykene tuottamaan hyviä palveluita, joita forssalaiset haluaa käyttää, niin siltähän lähtee rahoituspohja. Ja jos Oma-Häme ei pysty tuottamaan niitä palveluita niin, että Oma-Hämeen ihmiset haluaa niitä käyttää, vaan ne siirtyy 90% yksityisille, niin 90% rahoituspohjasta häviää ja siellä tulee valtava tyyte päälle. Eli tämä maailma on niinku kaikille sama. Et oikeastaan se edelleen se kysymys on se, että mikä osakeyhtiö, millä toimintamallilla, millä kumppanuuksilla parhaiten pystyy turvaamaan tämän alueen palvelut ja työpaikat, on se olennainen kysymys. Sekä nyt tässä terveydenhuoltolain että sitten tulevassa mahdollisessa maakuntalaissa mahdollisessa muodossaan eteenpäin mentäessä. Oliko tähän jollain muulla kommentteja? Sitten on Lindbergille kysymys. Miksi Oma-Hämeen työryhmän luonnos on julkistettu, jos sillä ei ole mitään painoarvoa? Se on helppo sanoa, sitä ei ole julkistettu, mutta meidän valmistelupaperit eivät ole salaisia. Että sitä on käytetty ehkä hieman tarkoituksellisesti, niin kuin sieltä napattu joitakin asioita, toivottavasti vahingossa. Ja nyt kun se on selvitetty, niin sitä ei tulevaisuudessa käytetä. Me tullaan ulos ensi viikolla meidän palveluverkko tavallaan semmoisella isommalla, laajemmalla niin kuin luonnoksella, jossa me myöskin kootaan tämmöisiin matriiseihin sitä, että miten me ajatellaan, kun pilkotaan sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja, niin mitä me ajatellaan, tuotetaanko niitä lähellä kotiin asti, seudullisesti, maakunnallisesti, ylimaakunnallisesti. Kun me tullaan semmoisella aineistolla ulos, niin silloin me voidaan sanoa, että sen projektiryhmä on käynyt läpi, projektiryhmä on hyväksynyt ja sillä lailla se on käynyt läpi tämän meidän päätöksentekokoneiston. Me ehkä kärsitään meidän avoimuudesta, mutta tässä vaiheessa me kärsitään myöskin siitä, että sitä avoimuutta käytetään ehkä vähän tietoisesti hyväksi. Kiitos, Juha. Puheenjohtaja, tämä palveluverkkoluonnos muuten, joka tuli teille kaikille valtuutetuille sähköpostiin, se on kirjattu 20.12. ja siinä todella lukee palveluverkkoluonnos ja minä sain sen käsiin niin sitä kautta, että meidän johtava lääkäri, joka on jäsen tässä palveluverkkoryhmässä, esitteli sen meidän yhteistoimintaryhmässä ja kertoi, että tämä on palveluverkkoluonnos. Otinpa sen siitä itselleni ja kerroin niitä keskeisiä lukuja täällä, kuitenkin korostaen myös siinä esityksessä, että kyseessä on luonnos. Silloin kyllä se esitettiin, että tällainen palveluverkko on tullut. Sen jälkeen ruvettiin puhua luonnoksesta, kun siitä nousi vähän hässäkkä. Mun muistini olisi tämän suuntainen. Jukka. Mä voisin tavallaan toivoa, että kun tässä se on tälle seurakunnalle aika selvästi sanottu, että se ei ole, siinä lukee palveluverkon luonnos, mutta se on valmistelupaperi. Ja me tullaan meidän luonnoksilla ulos tässä ihan lähiviikkoina. Nyt me kaikki tiedetään, mikä paperi se on. Joo, se on tärkeä juttu. No sitten on, millä tavalla taataan, että sopimus pitää yhteisyrityksessä? Sopimuksen riski, liiketoiminnallinen riski, mikä on oikea hinta, onko sitoutunut työpaikkojen säilymiseen, olisi syytä lopettaa puheet sairaalan lopettamista ja hakea luvat kuntoon. Tämä oli tämmöinen ponsi tässä paperissa. Tuolla luvalla vielä, niin se luvahan ei siis säilytä sairaalaa. Kannattaisi se nyt niin kuin tiedostaa, että se ainoa lupa, mikä voidaan saada, on terveyskeskus, päivystyksen ylläpito, joka siis ei ole osa sen sairaalan toimintaa. Eli lakkaavat sairaalapalvelut on ne, mitä Hannu Juvonenkin sanoi, niin se leikkaustoiminta loppuu ja se erikoissairaanhoidon päivystys. Ja sitten jokainen, joka sairaalassa töissä on ollut tai tuntee se toimintaa, niin tietää, että erikoissairaanhoidon vuorosuhteet loppuu myös. Eli luvalla, vaikka se lupa saataisiin, niin se ei sairaalan toimintaa millään tavalla pelasta. Mutta sitten oli niitä muita kysymyksiä siinä vielä. Niin, millä tavalla taataan, että sopimus pitää yhteisyrityksessä ja on sopimuksen riski, liiketoiminnallinen riski, mikä on oikea hinta ja onko sitouduttu työpaikkojen säilymiseen? No siis, ranskalaisia viivoja. Joo, siis tilaajahan nyt lähtökohtaisesti on määrittänyt hinnan, että se, että...
Joo, tota, et niinku mehän ei ole siinä niinku ollut sinällään millään tavalla osallisena. Siis se, edelleen mä korostan sitä, että tännehän tulee joka tapauksessa monituottajamalli. Tänne tulee joka tapauksessa osakeyhtiö, joka ne palvelut tuottaa. Onko se sitten Lindberg-Jukan oma häme vai onko se tämä yhteisyhtiö vai onko se monikansallisen veronkiertäjäpääomayhtiön vai hyveellisen kolmannen sektorin niin kuin yhteiskuntavastuisen yhtiön osakeyhtiö, niin se on niin kuin sitten sen ajan kysymys, nähdään mitä tänne rantautuu. Mutta joka tapauksessa tulee olemaan osakeyhtiö. Jokaiseen osakeyhtiöön liittyy jo ihan lainmukaisestikin riski. Oli se sitten maakunnan osakeyhtiö tai oli se sitten yhteisyhtiö. Se mitä pitäisi niin kuin arvioida teidän valtuutettuna on se, että missä muodossa se riski on pienin. Tällä hetkellä teidän riskiprosentti on 100 sen suhteen, että tämä terveydenhuoltolaki tulee voimaan tämän vuoden lopussa. Pystyttekö te, niin kuin mä käytin vertausta, niin nyt se potilas on kuollut, sen sydän on pysähtynyt. Nyt te arvioitte sitten sitä, että kuinka iso riski on lähteä elvyttää. Onko elvyttäminen riski, jos potilas on jo kuollut? Hannu vastaa tähän tai kommentoi. Tämä oli vähän sisäpirjottu. Älä siihen vastaa. Oikeastaan vastaan tähän raha-asiaan, kun katson sitä nyt sitten myös osittain siitä näkökulmasta, kun mun täytyy miettiä tätä erikoissairaanhoidon järjestämistä tässä maakuntamallissa, niin sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että kun sinne tulee monituottajamalli, mistä Mikkokin tässä puhuu, että tulee monenlaisia toimijoita, ja mehän nähdään Hämeenlinnan tässä valinnanvapauskokeilussa, että tulee sekä pieniä että isoja toimijoita. Pienin toimija on yhden hengen yritys ja suurin toimija on kansainvälisen pääomasijoittajan omistama yritys ja kaikki, ja siltä väliltä. Siellä on myös yksi kolmannen sektorin toimija, eli kaikenlaisia toimijoita tulee, ja varmaan Forssaankin tulee kaikenlaisia toimijoita. Tulee sekä pieniä toimijoita että suuria toimijoita. Niin tämähän johtaa siihen, että tämmöinen, kun nyt puhutaan tässä yhteisyrityksessä tämmöisestä kiinteähintaisesta sopimuksesta, ranskalaisesta kilpailutuksesta, niin kiinteähintaisten sopimusten aika on ohi siellä maakuntamallissa. Silloin täytyy olla kapitaatiokorvaussopimukset ja kaikilla tuotteilla samanlaiset sopimukset. Ja tämän yhteisyrityksen toiminta täytyy jakaa valinnanvapauspalveluihin ja sitten liikelaitospalveluihin. Siellä on kuitenkin liikelaitospalveluja mukana. Siellä on kiireetöntä leikkaustoimintaa. Ja sen takia niin kuin tavallaan se tulee muuttumaan, toimintaympäristö tulee muuttumaan, niin tämä kiinteähintainen sopimus voi olla voimassa vaan sen vuoden 2019 alkuun asti. Ja sen jälkeen niin kuin neuvotellaan uudet sopimukset. Ja tämä on niin kuin tavallaan se, mikä on niin kuin aivan selvää. Ja se yhteisyritys on ihan samanlaisessa kilpailutilanteessa kuin kaikki muutkin. Ja totta kai, niin kuin Mikko tässä sanoi, niin se arviointi on se, että niin kuin minkälaisessa yrityksessä haluaa olla mukana, mutta nyt tässä puhutaan niin kuin siitä toimintamuodosta, mitä me nyt puhutaan, niin se on hyvin lyhytaikainen toiminta. Kiitos. Tässä on muutama kysymys vielä. Mennäänkö ne nopeasti läpi? Sitten me ollaan ehkä 10 minuuttia aikataulusta venytetty. Pystyykö panelistit sen verran venymään? Hyvä. Täällä on seuraava kysymys. Jos on rytmihäiriöitä 1.1.2019, niin saanko avun Forssan sairaalassa? Nyt saan avun Forssassa, toimenpiteessä käyn taussissa. Onko meillä 1.1.19 täällä lisäpalveluita verrattuna tähän tilanteeseen? Siis yhteisyhtiömallissa on, ja tällä hetkellä siis me tehdään myös siis toimenpiteitä itse esimerkiksi Jämsässä. Eli me tehdään anestesia nukutuksessa niin kuin rytminsiirtoja sellaiselle potilaalle, jolla on turvallinen se tehdä, eli akuutti rytmihäiriö tai sitten niin kuin Marevanilla tai vastaavalla lääkkeellä niin kuin hoidettu ja hoitotasapainossa oleva. Eli lähtökohtaisesti tehtä silloin yhteisyhtiömaailmassa täällä Forssassa. Ja tämä on sellainen, mihin laki sallii yhteisyritysmallissa sen tehtävän vuoden 19 alusta. Tämä laki antaa tähän toimintaan mahdollisuuden. Niin siis tällä hetkellähän siis tämä on ihan siis STM:n useamminkin virkamies todennut, että tämä terveydenhuoltolaki ei koske yksityistä palveluntuotantoa. Eli sitten tämä on pelkkää yksityistä tuotantoa 19 alusta tulkittuna? Ei, vaan se on julkista tuotantoa, joka on muuttunut siinä sote-uudistuksen myötä sitten tämmöiseksi valinnanvapauspalveluksi. Mutta niin kuin mä otan nyt esimerkin, että siis Jämsässä meillä on siis yhteisyhtiötä, omistaa sairaanhoitopiiri, Jämsän kaupunki ja Pihlajalinna. Ja kun sinne tulee kuka tahansa siltä alueen asukas, jolla on rytmihäiriö, se pääsee siellä 24/7 ensiapuun, sen katsoo siellä kokenut lääkäri, konsultoi erikoislääkäriä ja sitten ensimmäisenä arkipäivänä tai
jo sitten samana päivänä, niin sitten tulee erikoislääkäri, anestesialääkäri ja se rytmi laitetaan paikoilleen. Ei ole tämän hetken lainsäädännössä mitään sellaista vielä, joka estäisi millään tavalla tämän toiminnan 2019. Jukka. No mä olisin kysynyt Mikko sulta vielä, että jos sä katsot nykyisiä lakiluonnoksia, niin, niin onko oikeasti nykyisten lakiluonnosten läpi mahdollista, siis 2019 alun ensimmäisen päivän jälkeen, että Forssassa tehdään anestesiassa rytmin siirto julkisella rahalla? Siis voidaan tehdä rytmin siirto anestesiassa, mutta osana meidän toimintakonseptia on vastaus. Eli julkisella rahalla ei, eli voiko tämän tulkita osana niin? Osana meidän toimintakonseptia. Nyt me mennään siihen liikesalaisuusalueelle, josta mä sanoin, että mä en voi puhua muuta kuin sillä, että on vain valtuutetut paikalla. Selvä juttu. Olisiko tähän vielä Juhalla tai Hannulla, Jukalla jotakin? Mahdotonta sanoa. Joo, oliko vielä sanoa vai Jukka? Mahdotonta sanoa. Voi vain arvailla, mitä se osana meidän toimintakonseptia merkitsee, mutta toki toivon, että maakunta voi sitä arvioida ja osana sitä meidän pyytämää riskianalyysiä. Hyvä. No, tämä on oikeastaan vähän jatkoa tuohon äskeiseen kysymykseen, niin luen tämän vielä. Kuinka turvataan nykyaikainen ja laadukas leikkaustoiminta ja mahdollinen tehohoito leikkauksen jälkeen tulevassa muutoksessa? Tähän voi vastata vähän niin kuin koko joukkokin lyhyesti. Juha, aloita sinä. No nyt jos katsotaan tätä nykyistä leikkaustoimintaa, niin sehän on pääsääntöisesti lyhyt jälkihoitoista kirurgiaa, muutamia raskaampia leikkauksia siellä tehdään ja näiden potilaiden esivalinnassa käytetään erityistä huomiota siihen, että tällaisia riskileikkauksia ei tehtäisi, jolloin ei jouduta tilanteisiin, jossa tätä tehohoitovalmiutta edes tarvittaisiin. Ehkäpä se nyt riittää tähän tässä vaiheessa, että muutkin ehtii vastata, kun tuo kello käy. Hannu. Kyllä lähtökohta on varmasti se, että niin kuin tehohoito yksikköhän on kallis yksikkö, joka edellyttää tiettyjä potilasvolyymiä, nimenomaan riskileikkauksia ja myös sitten muita sairauksia, joissa tarvitaan tehohoitoa. Eli ei tälläkään hetkellä tehohoitoyksikköjä ole muualla kuin keskussairaaloissa, että se on ihan selvää, että näin toimitaan jatkossa. Ritvalla on tähän lyhyt kommentti. Me ollaan jo 2001-2002 tehty tämä päätös, että kaikki semmoiset, jotka on mahdollista saada tehohoitoon, ne hoidetaan niissä paikoissa leikataan, mistä pitää. Nyt on kysymys leikkauksista, joissa ei ole mitään tehohoidon riskiä. Ne valvotaan seuraavaan aamuun asti, että ne on kunnossa. Ja näitä varten tarvitaan leikkaustilaa enemmän kuin mitä, jos 33 sairaalaa lopetetaan. Se on ihan varma. Tänne tulee samanlaiset jonot kuin ennenkin. Pitikö mun vastata vielä tuohon, kun kaikki... siis siihen tähän äskeiseen kysymykseen. Niin, siis meillähän on toimiva työjako esimerkiksi siellä Jämsän ja Jyväskylän välillä, että me tehdään tarkkaa potilasvalintaa ja on sovittu yhdessä sairaanhoitopiirin kanssa, että mitä on ne potilasryhmät, mitä me leikataan aluesairaalatasolla, jossa ei ole eikä tule olemaan teho-osastoa, ja mitä on ne sitten, mitä leikataan keskussairaalatasolla. Tässä on ehkä vähän liikaa jo mystifioitu tätä leikkaustoimintaa. Et meillähän on täällä Eiran sairaala ja Pohjolan oma sairaala, missä ei edes ole vuodeosastoja, jossa leikataan tuhansia ja tuhansia, siis varmaan 30 000 leikkausta tehdään yksityissektorilla vuodessa ilman minkäännäköisiä vuodeosastoja. Meidän leikkausvolumissa tällä hetkellä maanlaajuisesti 90% pääsee samana päivänä kotiin. Ei ne jää edes yöksi sinne sairaalaan. Ne on sen verran pieniä, helppo tehdä, pieniriskisiä, että ne voidaan tehdä tällä päiväsaikaa. Et se, että kaikki tämmöinen leikkaustoiminta keskitetään, niin siinä ei ole niin kuin minkäännäköistä järkeä. Hannu. Joo, tässä voisin jatkaa tuosta, mitä Mikko sanoi, että lääketiedehän kehittyy huimaa vauhtia. Että olin tässä käymässä Kaliforniassa tutustumassa moderneihin sairaaloihin ja siellä lonkkaleikkauspotilas on päiväkirurginen potilas, eli kotiutuu samana päivänä. Ja jos me ajatellaan nyt tulevaisuutta, nyt me puhutaan kuitenkin, kun tästä yhteisyrityksestä puhutaan, me puhutaan tulevaisuudesta 15 vuoden päähän. Voi olla, että leikkaustekniikat on niin kuin sellaisia, että vuodeosastopaikkoja ei tarvita lainkaan, että voi hyvinkin olla, että tavallaan meillä on aivan erilainen tämä niin kuin
sairaala voi olla aivan toisenlainen. Tämä vuodeosastopaikkojen kautta niin kuin keskusteltava sairaaloiden koko asia on esimerkiksi ihan toisenlainen, että ei arvioida enää sairaaloita niiden vuodeosastopaikkojen niin kuin lukumäärän perusteella, vaan aivan eri tavalla. Kuinka paljon siellä tehdään minkälaisia toimenpiteitä, minkälaisia potilaita siellä hoidetaan, että käsitys sairaalasta tulee muuttumaan. Tuohon ehkä vielä ehkä jatkokommentti vielä, että kun me Jämsä aloitettiin, niin siellä leikattiin muistaakseni 500 polvileikkausta vuodessa. Sen jälkeen tuli tutkimustuloksia, jonka perusteella polvia ei pidä leikata, vaan ne pitää kuntouttaa. Ja nyt meidän leikkausmääräisiä on 200. Eli sieltä on 60% hävinnyt siitä leikkauskapelissa. Puhtaalla yksityispuolella tämmöistä muutosta ei ole tapahtunut, koska siellä on suoriteperusteinen korvaus. Meillä on kapitaatioperusteinen, jonka takia meidän on todella järkevää hoitaa vain vaikuttavia hoitoja, mutta mä niin kuin yhdyn tuohon Hannun mielipiteeseen, että meillä voi olla tilanne, että tekonivelleikkaukset loppuu 15 vuoden päästä, kun keksitään sellainen piikki, että kun sen tuikkaa tuonne lonkkaan, niin se toimii seuraavan 100 vuotta. Eli tämä maailma muuttuu siis todella radikaalisti koko ajan, että se on niin kuin hyvä pitää mielessä, kun täällä kysyttiin, että mitäs 15 vuoden päästä. Niin. Ja tähän oikeastaan jatkaisin, kun on viitattu näihin OP-sairaaloihin, niin tiedättekö, minkä takia OP on perustanut pankkivakuutus- ja sijoitustoiminnan rinnalle terveys- ja hyvinvointipalvelut? Sen takia, että pääjohtaja ja johtoryhmä on sitä mieltä, että 10 vuoden päästä kukaan ei edes mieti, oliko joskus sellainen instituutio kuin pankki olemassa. Hyvä. Sitten täällä on, näettekö mahdollisena yhteistoiminnan siten, että yhteistyöyritys voisi antaa Oma-Hämeelle apua esimerkiksi erikoislääkärin saamisessa paikkakunnalle? Kanta-Hämeen sairaanhoitopiiri ei ole pystynyt aikanaan Forssan sairaalalle ja nykyäänkään ohjaamaan FSHKYlle erikoislääkäreitä ja ollaan sitten sen takia jouduttu ostamaan niitä ulkopuolisilta yksityiset. Olemme yli 10 vuotta antaneet neljän kirurgia yli anestesialääkärin palvelun päivystykseen Kanta-Hämeeseen. Onko mahdollista, että jossain vaiheessa saataisiin? Ja tämä perustuu siihen, että... Kiitos Ritva. Lääkärin käsialasta ei sanonut se. Syytetään siitä, että käytetään ulkopuolisia sairaaloja. Aikanaan kun urologin palveluihin niin tarvittiin paljon enemmän. Kanta-Häme ei pystynyt laittamaan itseänsä uutta virkaa, eikä saanut siihen kettä. Mä sanoin, että perustetaan Tampereelle suoraan, on hullu hämeenlinnalaisilla, että Tampereella mene sitten edestakaisin, vaan mennään me suoraan Hämeenlinnan Tampereella silloin. Sama onkologi, Kanta-Hämeessä tuli puoli vuotta meillä onkologi, sitten se ei tullut, niin se loppui, niin sen jälkeen Turku sanoi, että he antaa teille onkologi, kun mä puhuin niille, että eikö te voisi antaa, että mä olin 10 vuotta itse hoitanut niitä onkologisi, niin silloin tuli ne tuli ja se, ja myöskin Tampereen kysyi, molemmat kysyi, voidaanko me tehdä se täällä. Kiitos. Sen takia tämmöiset, että voidaanko käyttää yhteisyritys, koska virkoi ei kannata, pieniin alueille ei kannata perustaa virkaa. Sitä erityisosaamista tarvitaan vain esimerkiksi viikon ajan kuukaudessa koko meidän alueella. Ja sen takia täytyisi ymmärtää, että näitä täytyy ostaa näitä palveluja muualta silloisena, että yksi neurokirurgi pystyy konsultoimaan paljon enemmän, jos siis tehdä virka. Meillähän perustettiin onkologin virka, ja mä sanoin, että älkää ihmeessä perustako. Meillä ei ole yhdellä onkologin töitä. Joo, se on varmaan tämän päivän aikana, mäkin ajattelen, että jotenkin ymmärrys molemmissakin on sitten meillä yhteisyritys tai Oma-Hämeen malli, niin Juha, ole hyvä. Eli mehän siis 2001, kun kuntayhtymä irtautui sairaanhoitopiiristä, niin ehkä siinä oli jonkin verran kitkaa siinä alkuvaiheessa, mutta sen jälkeenhän yhteistyö on toiminut sujuvasti, joustavasti ja viimeisinä vuosina se on ennestään syventynyt. Kun meillä on tällaisia kysyntäpiikkejä joillakin erikoisaloilla, joissa ei ole erikoislääkäritarjontaa, niin me olemme neuvotelleet Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin kanssa ja meillä on erittäin toimivia yhteisvirkaratkaisuja esimerkiksi sitä kautta, että me saataisiin nämä resurssit käyttöön. Ja omalta osaltani niin mulla ei ole mitään muuta kuin hyvää sanottavaa tästä yhteistyöstä, että se on nimenomaan ollut meille tosi tärkeää, koska pienenä sairaalana emme tietenkään olisi voinut, niin kuin Ritva mainitsit, palkata näitä henkilöitä sitten kokoaikaiseen virkaan, kun kysyntää ei kuitenkaan liitä kaikille päiville. Hyvä, mitäs Hannu näet? Ja sitten vielä jatkan siitä, mitä Juha sanoi, että on erittäin tärkeää tämmöinen yhteistyö. Mutta nyt tässä niin kun keskustelussa otetaan niin kun
käytetään termiä Oma Häme, ja tietysti täytyy muistaa se, mitä mä sanon, että Oma Häme on siis esivalmisteluorganisaatio, ja meillä ei ole olemassa semmoista niin kuin organisaatiota, sairaala- ja terveydenhuollon organisaatio, kuin Oma Häme. Oma Häme tulee olemaan järjestäjäorganisaatio, se tulee olemaan maakunnan liikelaitos, se tulee olemaan maakunnan osakeyhtiö tai useita osakeyhtiöitä, se tulee olemaan siis konserni, ja se tulee olemaan sitten myös tämmöinen ekosysteemi, jossa maakunta järjestäjänä yhteistyössä täällä maakunnan alueella olevien yritysten ja yhteisöjen kanssa vastaa näistä sosiaali- ja terveyspalveluista. Eli semmoista niin kuin yhtenäistä Oma Häme-organisaatiota, joka tuottaisi palveluja, ei ole olemassa, ei sitä ole perustettu, ja sen nykylainsäädännön tai sen suunnitelun lainsäädännön lakiehdotusten ja luonnosten perusteella se tulee olemaan tämmöinen organisaatioiden ekosysteemi, joka vastaa tässä maakunnassa palveluista. Ehkä tuohon vielä jatkaisin sen, että tämä puheenvuoro ehkä osoitti sen, että tässä luodaan vastakkainasettelua siis organisaation kanssa, jota ei ole olemassa, perustuen lakeihin, jota ei ole olemassa. Me ollaan sen päätöksen edessä, että me joudutaan tekemään päätöksiä näiden tilanteiden edessä. Ette ole. Te olette tilanteessa, jossa teidän pitäisi tehdä päätös perustuen voimassa olevaan terveydenhuoltolakiin, joka ainakin minun käsitykseni mukaan on koko teidän tarjouspyyntöprosessin syy, ja tarjouksen pisteytyksen niin kuin merkittävä osa on nimenomaan se, että kun terveydenhuoltolaki tulee, joka on voimassa. Ja niin kuin mä edelleen sanoisin näin, että kun tämä Oma Häme on olemassa organisaationa tai ekosysteeminä, niin silloinhan voidaan vasta aidosti ruveta käymään sitä niin kuin yhteistyökeskustelua ja sitä, mihin Hannu viittasi, että 1,5 vuoden päästä voidaan miettiä tämmöistä public-private partnership mallia maakunnan kanssa sitten, kun se on olemassa ja kun ne lait on olemassa. Ja siihen niin kuin me ollaan enemmän kuin valmis. Suvi sieltä kommentti tähän. Joo, se jäi tuossa nyt vielä mietityttää, että kun sitä Forssan sairaala lakkaa ja sitten maakunta, niin siinä tulee niinku se ensi vuoden käppi. Niin jos me nyt päätettäisiin niin, että yhteisyritykseen ei lähdetä, niin alkaako meillä YT:t sitten 200 henkilön osalta vai mitä Forssan sairaalassa, siis kirurgia, mulla on läheisiä siellä töissä, niin tämä on ihan kamalaan tämä asia, niin mitä tapahtuu Forssan sairaalassa 1.1.2018, jos yhteisyritykseen ei nyt lähetä? Se tarkoittaa sitä, että leikkaustoiminta lakkaa. Jos leikkaustoimintaa tarkastellaan, niin sen välittömässä vaikutuspiirissä on noin 20 työntekijää. Heille ei käy kuinkaan tässä vaiheessa, koska jos nämä työntekijät ovat olleet työsuhteessa 1.1.2014, jolloin HYKY perustettiin, he ovat 5 vuotta kestävän irtisanomissuojan turvassa. Eli sellaista ei tapahdu. Sitten se, mitä sairaalalle muuten tapahtuu, niin kuin olette tässä kuulleet, niin siitä on hyvin erilaisia näkemyksiä. Oma näkemykseni on, että sairaalan toiminta tällaisena erikoislääkärijohtoisena sairaalan päättyy ja silloin sitten tiettyjä vaikutuksia. Mutta se, mitä se on sitten kokonaisuudessaan, niin ei sitä kukaan niin kuin voi sanoa absoluuttisen selvästi. Mitä tulee taas sitten tähän yöpäivystykseen, niin yöpäivystyksessä on muutamia sairaanhoitajia. Ja sehän tarvitaan sitä yöpäivystystä hyvin vähän niin kuin käyntiasiakkaille, eli potilaille, jotka kävelevät niin kuin ovesta sisään. Keskimäärin 5-8 on yöpotilaita arkiöisin. Mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että se yöpäivystys on ensisijaisesti sitä varten, että meidän sairaalan vuodeosastot tarvitsevat konsultaatioapua, ja sen lisäksi meillä on noin 50 sosiaalihuollon palvelukeskusta tällä alueella osastoineen, jotka tarvitsevat konsultaatioapua näiden vanhukaisten hoitopäätöksistä tehtäessä. Että mitään niin kuin sellaista dramaattista niin kuin rysähdystä, jossa henkilökunta yhtäkkiä joutuisi työttömäksi, niin sellaista ei ole odotettavissa. Sen jo estää tämä irtisanomissuojakin. Mutta se on niin kuin ihan vääjäämätön tosiasia, että jos leikkaustoiminta lakkaa, niin sitä ei kyllä sitten enää käynnistellä uudestaan. En usko lainkaan siihen. Ja toinen on sitten, että sanotaan mitä tahansa, niin sillä on ilman muuta merkittävä heijastusvaikutus tähän sairaalan profiiliin, sellaisena sairaalana, kun me olemme siihen tottuneet täällä. Mites Hannu, sä näet? Joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä tämä oikeasti tarkoittaa tämä terveydenhuoltolain muutos ja päivystysasetuksen muutos ja keskittämisasetus sitä, että valtion taholta halutaan ohjata sairaaloiden työnjakoa ja sairaalan verkkoa sillä tavalla, että toimintoja keskitetään yliopistosairaaloihin, laajan päivystyksen sairaaloihin ja muihin keskussairaaloihin, nimenomaan
anestesia- ja leikkaussaliolosuhteita vaativien leikkaustoiminnan ja erikoissairaanhoidon päivystyksen osalta. Tämä on ihan selvä asia. Näin on valtakunnassa päätetty ja sitä päätöstä meidän täytyy toimeenpanna. Ja tietysti miten se toimeenpannaan? Se tietysti täytyy toimeenpanna yhteistyössä, juuri niin kuin Juha sanoi, se täytyy toimeenpanna sillä tavalla, että siinä otetaan huomioon henkilöstö ja siinä otetaan huomioon olemassa olevat resurssit ja niiden mahdollisimman tehokas käyttö. Erikoissairaanhoito, niin kuin mä sanoin, niin erikoissairaanhoito on kehittymässä koko ajan enemmän polikliinisten toimenpiteiden ja polikliinisen vastaanoton ja osittain jopa etävastaanoton ja konsultaatioiden suuntaan, jolloin niin kuin tavallaan se erikoissairaanhoidon semmoisen niin kuin vaativan ja resurssien keskittämistä vaativan infran niin kuin merkitys niin kuin vähenee koko ajan erikoissairaanhoidossa. Ja se on myös yksi syy, minkä takia sitä tulee keskittää, koska sitä, kun sen määrä vähenee ja sen osaamisvaatimukset kasvaa, niin siitäkin syystä sitä tulee keskittää. Oliko Suvilla vielä jatkokommentti? No joo, että meillähän on sitten kaksi muutakin osastoa, sisätaudit tai näin, ja siellä on sitten on maksakirroosia ja niitä hoidetaan tai sitten jotakin muita asioita, varmaan jotain saattohoitoja ihan loppuvaiheessa saatetaan tehdä sisätaudeilla, niin mitäs näille osastoille sitten käy? No nyt tällä hetkellä, vaikka niin kuin faktisesti meillä ei ole tällaista, niin kuin Hannu nyt sanoi, se on kyllä ihan totta, kun aloin sitä tarkemmin sitä tavaamaan noista lakiteksteistä, että tällaista ympärivuorokautista perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon päivystysyksikköä meillä ei siinä muodossaan ole. Joka tapauksessa meillä on tilanne, että meillä on yleislääkäripäivystäjä ja erikoislääkäri takapäivystäjänä, ja käytännössä kun nämä meidän seniorilääkärit kaikki asuu tässä kylillä, niin kyllä he hoitavat niitä osastopotilaita niin kuin off the record niin sanotusti, vaikka ei ole mitään päivystyshukiakaan. Enkä tiedä, tuleeko tähän sitten muutoksia missään tapauksessa. Mutta niin kuin sanottu, niin meidän sairaalan palvelukirjo on erittäin laaja. Me hoidamme niin kuin yksinkertaisista vaivoista todella monimutkaisiin vaivoihin. Ja sitten täällä on vielä tämä saattohoito sen rinnalla. Että laaja repertuari on, ja varmastikin niin kuin toimintaympäristö muuttuu kaiken kaikkiaankin niin, että tässä tapahtuu muutoksia, juuri niin kuin Hannu tässä kuvaili. Niin kun siihen täytyy vaan niin kun asennoitua, mutta sitten on niin kun hyvä pointti mun mielestä, se yksi tärkeä, että niin kuin kuulitte, niin terveydenhuoltolaki on siis sen taustallahan on sote-uudistuksesta riippumaton asia. Eli hallitusohjelman liitteessä 6 on sanottu, että erikoissairaanhoidon rakenteita uudistamalla täytyy saavuttaa vuositasolla yli 100 miljoonan euron säästöt. Jotta tämä pystyttäisiin saavuttamaan, on käynnistetty terveydenhuoltolaki muutosvalmistelu, joka johti lain käyttöönottoon ja vahvistamiseen vuoden vaihteessa. Se johtaa siihen, että päivystystä ja leikkaustoimintaa keskitetään, millä saadaan kustannussäästöjä, olkoonkin, että se on myös lääketieteellisestä näkökulmasta perusteltua. Mutta nyt se peruskysymys, eli kaikkien pihvi on, että mukaudummeko me passiivisesti tähän muutokseen, joka on tulossa, vai otammeko me aloitteen itsellemme ja lähdemme muokkaamaan tänne leikkausyksikköä, joka olisi niin kuin laajemmassa kontekstissa kilpailukykyinen. Tämä on niin kuin se peruskysymys. Kiitos. Hannu. Joo, todella näin on, että tässä on kysymys valtakunnallisesta kestävyysvajeen umpeen kuromisen tavoitteesta. Ja se tarkoittaa sitä, että jos puhutaan 100 miljoonasta, se tarkoittaa erikoissairaanhoidossa 20 työpaikkaa per miljoona, eli 2000 työpaikkaa valtakunnan tasolla, joka tarkoittaa silloin se jaetaan 30, se on useita satoja työpaikkoja kokonaisuudessaan Kanta-Hämeessä, mutta täytyy muistaa, että me ollaan todella tämän keskittämisen nimissä sopeutettu Kanta-Hämeen keskussairaalasta hyvin huomattava määrä työpaikkoja. Mä en tällä hetkellä osaa sanoa, kun se prosessi on jo alkanut jo ennen kuin mä oon tullut tänne töihin, mutta joka tapauksessa tätä niin kuin tämän terveydenhuoltolain muutoksen ja keskittämisasetuksen niin kuin sisältämiä sopeuttamisasioita on niin kuin tehty aika määrätietoisesti Kanta-Hämeessä aivan eri tavalla kuin muualla. Ja sillä tavalla me nähdään tämä, että kun me tarkastellaan tätä niin kuin esimerkiksi sairaanhoitopiirien tilinpäätösten kautta, niin tämä keskittäminen on viety meillä aika pitkälle tämän terveydenhuoltolain tavoitteiden mukaiseksi. Mitä sitten tulee siihen, ainahan on niin, että tässähän on kysymys viime kädessä kilpailusta. Eli jos valtakunnan tasolla täytyy vähentää 100 miljoonaa euroa, minulla on mielessäni toisenlainen luku, minulla on vähän isompi luku mielessä 100 miljoonaa 2 vuoden kuluttua, mutta se on 150. Joo, se on 150 sitten pidemmällä tähtäimellä, mutta sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että se 150 miljoonaa pitää oikeasti ottaa jostakin resursseista pois.
Ja se malli, mitä hallitus esittää, on se, että se otetaan resursseista pois sillä tavalla, että toimintoja kootaan, niin kuin siinä lakipykälässä sanotaan, kootaan suurempiin kokonaisuuksiin. Ja silloin se tarkoittaa käytännössä kyllä sitä, että resursseja lähtee jostakin pois. Ja tämä on sillä tavalla tietysti vaikeasti toteutettava asia, että me joudutaan vahtimaan myös sitten niitä meidän ostoja sillä tavalla, että niistä paikoista sitten esimerkiksi yliopistosairaalasta tai useammastakin yliopistosairaalasta, meidän pitää huolehtia siitä, että kun sieltä ostetaan, niin me ollaan myös sitten niin kuin asiakkaina vaativia. Eli huolehditaan siitä, että myös siellä huolehditaan niistä kustannussäästöistä. Ja tämähän on tämän lain toimeenpanon kaikkein suurin ongelma, että hoitoja keskitetään suuriin sairaaloihin, joilla ei ole välttämättä sitten riittävää niin kuin motiivia tai kiihoketta niin kuin oikeasti tehdä sitten myös niitä sopeuttamistoimia, mitä siellä pitäisi tehdä. Ja tämä on tietysti tämmöisen julkisen järjestelmän ongelma. Ja nythän tässä on tuotu tähän järjestelmään mukaan sitten yksityiset toimijat, jotka on kirittämässä, jotka tuo niin kuin ihan toisenlaista kustannustietoisuutta. Ja sen yritysosaamisen tuominen myös tänne meidän verkostoon on tärkeää. Mutta sitten tietysti, kun mä katson tätä asiaa niin kuin maakunnan kokonaisuuden näkökulmasta, niin mä pidän myös erittäin tärkeänä sitä, että tässä ei missään tapauksessa syntyy kilpailuasetelmaa, eikä esimerkiksi sellaista asetelmaa, missä ylläpidetään jotakin yksikköä maakunnassa ja maakunnan 560 miljoonan resurssista. Siellä on enemmän resursseja jostakin niin kuin tavallaan tämmöistä edunvalvonnallisesta syystä. Meidän täytyy pystyä rakentamaan maakunnan palvelukokonaisuus tasapainoiseksi ja myös sitten väestöpohjien ja väestön tarpeiden mukaiseksi. Tämä on niin kuin tavallaan se periaate, millä sitä lain mukaan täytyy rakentaa, eikä niin kuin seutukunnan ikään kuin vahvemman edunvalvonnan näkökulmasta, tai että joku seutukunta toimii ikään kuin aikaisemmin. Mutta sitten, jos esitetään lupauksia siitä, että meidän maakunta pystyy ikään kuin toisten maakuntien tai yksityisiä potilaita tuomaan tänne, niin se on tietysti lupaus, joka tarkoittaisi toteutuessaan sitä, että maakunnalla on lisäresursseja, mutta se on lupaus, johon liittyy yritysriski, ja tämä täytyy aina muistaa. Tämä kilpailu tulee kovenemaan koko ajan. Nyt se näkyy täällä, se näkyy sillä tavalla, että toimijat liittyy yhteen, myös nämä yksityiset toimijat koko toimintoja suurempiin kokonaisuuksiin. Ei paikalliset toimijat enää pärjää niin kuin pienten, onko tällä paikkakunnalla omaa lääkäriasemaa? On aseman puistolääkärikeskus ja terveystalo. Mutta siis on olemassa yksi pieni paikallinen toimija, ja voi olla, että se tulee pärjäämään siinä sote-keskustoiminnassa mahdollisesti. Se tulevaisuus näyttää, mutta kilpailu tulee olemaan tosi kovaa, ja nyt tilanne on se, että sairaanhoitopiirit, jotka on tottunut olemaan toimijoita, joilla ei ole kilpailua, ne lähettää kuntiin laskuja. Mehän ei tehdä enää sillä tavalla, meillä on toisenlainen tämä laskutuslogiikka. Mutta sairaanhoitopiirit, jotka tulee sinne maakuntaan nyt tuottamaan erikoissairaanhoitoa sinne liikelaitokseen, joutuu myös aivan erilaiseen kilpailutilanteeseen. Että tässä on paljon asioita, jotka muuttuu todella fundamentaalisesti, ja me joudutaan kaikki niin kuin katsomaan omaa toimintaamme todella kriittisesti. Sairaanhoitopiiri, kaikki kunnat, kaikki vapaaehtoiset kuntayhtymät, yksityiset yritykset, kaikki joutuu muuttumaan. Ja 19 alkaa, niin tilanne on kokonaan toinen. Ja tämä on hyvä tiedostaa. Jos joku lupaa, että 15 vuoden päähän niin kuin joku on niin kuin samaa, niin semmoista lupausta ei kannata uskoa. Et aivan varmasti niin kuin vuonna 2023 tilanne on erilainen kuin me tällä hetkellä kuvitellaan. Kiitos. Nyt näihin sanoihin meidän on kyllä pakko lopettaa. Mä oon jo venyttänyt teidän aikaa, kallisarvoista aikaa, mutta meillä on ollut todella tärkeä ja hyvä päivä. On saatu hirveästi uutta tietoa. Kiitos teille alustajille, että olette antanut panoksenne. On tullut hyvää tietoa ja toivon, että sellainen avoin yhteistyö voi jatkua myös tästä eteenpäin. Ja tämä on jotenkin eri toimijoiden välillä tuonut, ainakin lisännyt meidän päättäjien tietoa, mitä kunkin toimijan taustoissa tapahtuu. Mutta kiitoksia kaikille hyvästä päivästä. Kiitos.